Jos on yksi syntynyt pappa, niin se on ollut tuota... 25 vuotta se on silloin ollut, kun sun meni. Niin. Kalata. Niin. Joo. Katsoppa, jos on 26 vuonna, 7 vuonna. Niin. Joo. Vaan minä vuonna, te muistatteko yhtään, kun sulla on päivä. 25 korvilla kai sitten on. Niin. Niitä se on siellä. Joo. Niin se on, se on vain varmaan. Niin, joo. Kyllä. Joo. Nuoria miehiä. Joo. Me isä meni 35 vai 6. Eikö se tiedä? Tunsittako te isää silloin nuoruudessa? Ei myöskään. Varmasti eri alueella olleet. Se millä Joonaskin meni, menikö se vähän myöhemmin vasta? Joo, mutta sehän oli. Samoihin aikoihin oli siellä, joo. Joo. Niin tehän lähti Pohjanmaalta hirveästi silloin nuoria miehiä. Niin on. Keski-Pohjanmaalta ja Etelä-Pohjanmaalta, joo, mitähän, niin, meni, mitähän meni heti satoja. Joo, niin on. Oliko täältäkin, oliko niitä Kivelästäkin hän oli ollut yksi. Ville Kivelä. Niin Ranttu meni niin samaan aikaan se tämä Junno. Oli täältä kylältä? Ranttu tuosta mäjeltä. Mä en muista, että kyllä se on mennyt samaan aikaan. Se oli tuota... Tämä niin Rähemäen, eikö tämä Tolovari, mikä se ja asuikin se, niin se tuolta. Muistatteko pappa? Mikä? Muistatteko, mikä oli se Tolovari? Oliko kesä vastalaavi, että oliko myrskystä aikaa? Kyllä, se oli myrskystä. Joo. Joo. Mä ajattelin jotain mieleen, että ei mitään merisairauksia. Ei. Kyllä, ne oli pikkupurkkeja silloin ne laivat, nykyisin verrattuna. Niin, kai ne oli. Joo, ei ne ole kovin isoja ollut. Ei. Ei ole kovin hävin olot siellä olla siellä laivassa. Ei varmasti ole ollut. Ei varmaan siellä ruumassa kai ne. Mm. Ei ne kaksi sijaan ne laverit ole ollut. Joo. Niitä on ollut uusiampia miehiä näkyy. Päällä. Niin, niin onko siellä? Niin, onko siellä ollut siellä? Hyttäjä ollenkaan. Tai niin. Kuinka paljon ne hyttäjä? Tämä on ollut aivan ruumaa. Onko täällä mitenkään siitä laivan? Minkälaiset ne oli ne laivat, kun mentiin? Onko jäänyt mieleen? Tietysti vähän näin on, ettei mitään. Oikein muista. Siellä ei hyttiä tainnut kaikille olla, löytyäkään laivalta, omaa hyttiä. Ei ollut. Oli siinä avon ruumassa, oli ne laverit sitten vaan. Ja... Siellä niin on. Just, joo. Avon ruumassa. Mm. Joo, ja siellä laveri vaan, missä niin, oli. Laverilla siellä. Eikö tukkikämpällä? Niin. Joo, aivan. Joo, niin oli. Joo. Kyllä ne on sillä lailla. Kyllä, näin mä luulen, että näin se on. Joo, näin se on sinun aikana. Joo. Kyllähän ne jonkun verran isoja vehkeitä on. On, tietysti muutama minä olen pikkulaajia tehtiin ollut. Ei ne nyt. Nykyisin verrattuna, niin, no puoltakaan. Puolet jo oli. Ei, ei siihen näytä takaisin. Niin, niin. Sehän piti olla sitä vaihdunnusrappaa, tietysti sehän kaikki kyytiin. Aivan, joo, niin se on ollut. Joo, niin, että eli elämistä mieltä ottaa vähän selvää, ennen kuin lähdet, että minkä verran. Joo, kyllä. Vaan kyllä se on kova porukka, nyt mäkin kävin siellä laivaan vaan ja lähdetään katteleen paikkaa. Niin. Jos... On ne rohkeita ihmisiä. Ei, niin, ei jostakään kävistä oltiin. Ei mistään. Se on se Olavikin, se on nyt ollut kyllä... Joo, sitä, näin on. Niin, se sanoi, että mä kysyin, että no... Mitenkä sä, kuinka paljon sä osasit niin englantia, sanotaan, senhän osaa sanoa jees ja no. Joo. Ei mitään muuta. Mutta hyvä ihminen. Niin. Mikä se oli se kaupunki, missä se oli se lähin tuota, se työmatka? Sehän on joskus puhunut siitä Vancouverista, vai mikä se oli se? Kyllä. Joo. Eikö se ollut saari se? Se on saari se Vancouver. Niin. Joo, joo, kyllä. Niin. No. Joo, näin se on. Se on melkein niin kuin Suomen kokoinen se Vancouverin saari. Niin. Se ei ole kaukana. Se on aika lähellä Suomen pituutta. No siinä saattoi karhukin tulla joskus vastaan verran. Kyllä, kyllä. Meidänkin porukka on yksi niin kaasi karhukin. Joo, joo, kyllä varsinaan. Joo. Niin. Joo. Ja lohta, joka oli kalamiehen, niin sai lohta syödä vaikka kuinka paljon joista. Niin. Joo. Joo. Nythän siellä justiin luin tuossa Hesarista eilen ja tänä päivänä aamulla. Siellähän on
mikä se tämä nyt se suomalainen metsäfirma on siellä Kanadassa. Just siellä Vancouverissa, niin silloin Vancouverista pari 300 kilometriä pohjoiseen, niin silloin kova riita nyt niitä Intianin kanssa, kun ne Intianit haluaa, se mennään kaataa siellä sitä oikeastaan jättiläismetsää sieltä. Ja, joo. Ja ne Intianit siellä hanttiin sen. Joo. Siellä on oikein niitä hirveitä punapuita. Joo. Eikö siellä ollut moneen maalaisiin, oliko siellä japanilaisia ja siellä metsätöissä ja kaikkia noin? Joo, niitä oli japanilaisia. Ja kiinalaisiakin on muuttunut aikoinaan kovasti sinne. No saattiin niin, että ei metsäomissa, eikä niin kiinalaisia ollut. Se oli paremmin keittiöpuolella. Keittiöpuolella? Niin just, joo. Niin, joo. Niin siellä keittiö. Vähän keviämmän homma siellä. Niin. Joo. No tuliko se käytyä milloinkaan huvittelemassa kaupungilla? Oltiinko siellä Mehtillä sitten kuukausi tolokulla, tuliko sitä käytyä aina kaupungissa joskus huvittelemassa? Niin. Niin, että käytiinkö siellä milloinkaan sitten niin vapaa-aikaa viettämässä? Kyllähän täytyy ottaa ja sitä alueja. Ei, tietenkään se on selvä. Joo. Siinä on luntakin, saattaa olla monta metriä pahimpaa aikaa. No siellä on paljon. Pari 3 metriä saattaa olla. On se hirviä määrä. Kyllä sitä olisi tehnyt silloin nuorena lähteä sinne. Niin. Ehdottomasti. Niin, vaikka tuolla on Australiaa joskus. Niin. No, siellä oli Australiaa menossa lämpiin. Joo, lämpiin. Tuota Poloista katsotaan. Niin, sen puolelle tietysti vaikuttaa. Kuvasti sinne tavarapuolelle varsinkin, niin ei heitä osu mitään. Silloin otti siirtolaisia hirveän paljon. Joo, vaan siellä myöhemmin se on mennyt tiukasti. Missä on tiukasti? Ei pääse mitään. Ei mitään. Sinun pitää olla aivan erikoinen ammatti. Äiti se oli niin. Me lähti, niin pisti äiti on puhuttu. Istumaan siihen tasanteelle, kun se oli lattuakin pudonnut pois sieltä ja pisti sitä tupakiksi. Ja se takulla heilasi vielä metrin kaksi, se pää siinä vielä heilu vapaa silloin, ei se ukko vetäli tupakkia sinne ja kyllä voi hirvittävän niin korkealla se tehty. Niin, kyllä ne on kovapäisiä miehiä. Joo. Ei Markkukaan ole hyvä kiitos. Ei olisi tommosia metsävuotia. Miten ne ajoi ne puut sitten sieltä pois? Ajoiko ne pois sieltä metästä? Aika ne joku vinssit, millä niitä veti vai? Vinssi oli siellä niin. Siellä keskellä vaara. Sieltä meni sitten ne kettingit sieltä yllältä meni sinne mettiin. Joo. Niin se oli niin kuin töysin tarvittu tavallaan. Niin. Joo. Niin se aina nostatti aina niitä ylös. Aivan. Joo. Niin että se ei maata vetänyt. Joo. Kyllä. Kyllä. Tuo on vähän erikoista hommaa. Niin, no, siis se on korkeita vuoren rinteiltäkin hätä niin ehdottaa, miten se saa muuten pois. Joo. Siellä rannassa oli sitten niin. Siellä oli yksi tuota niin. Mitä tuo on? Siellä oli yksi kone, joka veti sitten sinne vetteelle. Sitten ne meni suoraan sitten kyllä sinne uitto. Niin. Joo, kun ne on ollut alempana, niin siitä. Aivan, joo. Koska ne sitä ylempää vetänyt semmoinen lattoon. Joo, kyllä. No, ettei ne ajanut millään, ne vaan vetämällä ne vesi. Joo, vetä. Joo, ne on vesistöjä, niin ne sitten muuttanut. Niin, sitten joo. Kyllä se joo. Ne oli pikkupurkkeja silloin ne laivat, nykyisiin verrattuna. Niin, kai ne oli. Joo, ei ne ole kovin isoja ollut. Ei. Ei ole kovin hävyt olot siellä olla siellä laivassa. Ei varmasti ole ollut. Joo. Ei varmaan siellä ruumassa kai ne. Mm. Ei ne kaksi sijainen laverit on ollut. Joo. Niitä on ollut sitten uusiampia miehiä näkyy. Päälläkin. Niin, onko siellä? Niin, onko siellä ollut siellä? Hyttäjä ollenkaan. Tai niin. Kuinka paljon oli ne hyttäjä? Onko täällä mieleen ruumaa mitenkään siitä laivareissuista semmoisia? Minkälaiset ne oli ne laivat, kun mentiin? Onko jäänyt mieleen? Se tietysti vähän näin on, ettei mikään oikein muista. Siellä ei hyttiä tainnut kaikille olla, löytyäkään laivalta, omaa hyttiä. Ei on. Oli siinä avon ruumassa, oli ne laverit sitten vaan. Ja siellä niin on. Just, joo. Avon ruumassa. Se oli siellä laveri vaan, missä niin, oli. Laverilla siellä. Eikö tukkikämpällä? Niin. Lennepan. Joo, aivan. Joo, niin oli. Joo. Kyllä ne on sillä lailla. Joo. Kyllä, mä luulen, että näin se on. Joo, näin se on sinun aikana. Joo. Sillä ne joku verran isoja vehkeitä on. On, tietysti muutama minä on pikkulaajia tehtiin ollut tässä. Ei ne nyt. Nykyisin verrattuna niin, no puoltakaan. Puolet. Joo, ei siihen näin, joka saa. Siinä ei ole tosiaan. Sehän piti olla sitten sitä vaihdunnut rahaa, sitten sehän
kaikki kyytiin. Aivan, joo, niin se on ollut. Joo, niin, että eli elämistä. Niin, että ottaa vähän selvää, että lähdet, että minkä Joo, kyllä. Vaan kyllä se on kova porukka, nyt mäkin kävin siellä. Joo. Laivaan vaan ja lähdetään katteleen paikkaa. Niin. Jos... On ne rohkeita ihmisiä. Niin, niin, niin. Jossakään se mistä oltiin. Ei mistään. Ei, se on se Olavikin, se on nyt ollut kyllä joo. Sitä... Näin on. Niin, se sanoi, että mä kysyin, että no, mitenkä sä, kuinka paljon sä osaat sitä niin englantia, sanoi, että senhän osaat, että osaat sanoa tuo yes ja no. Joo. Ei mitään muuta. Mutta hyvä ihminen. Niin. Mikä se oli se kaupunki, missä se oli lähin tuota, se työmatka? Sehän on joskus puhunut siitä Vancouverista, vaan mikä se oli. Kyllä. Joo. Eikö se ollut saari se? Sehän on saari se Vancouver. Niin, joo. Joo, kyllä. No. Joo, näin on. Se on melkein niin kuin Suomen kokoinen se Vancouverin saari. Niin. Se ei ole kaukana. Se on aika lähellä Suomen pituutta. No siinä saattoi karhukin tulla joskus vastaan verran. Kyllä, kyllä. Meidänkin porukka on yksi niin kaasin karhukin. Joo, ja. Kyllä varsinaan. Niin. Joo. Ja. Ja lohta, joka oli kalamiehen, niin sai lohta syödä vaikka kuinka paljon sitä joista. Niin. Joo. Nythän siellä justiin luin tuossa Hesarista eilen ja tänä päivänä aamulla. Siellähän on... Mikä se tämä nyt se suomalainen metsäfirma on siellä Kanadassa? Justi siellä Vancouverissa. Niin silloin Vancouverista pari 300 kilometriä pohjoiseen, niin... Sillä on kova riita nyt niitä Intianin kanssa, kun ne Intianin sanoo, se mennään kaataa siellä ja sitä oikeastaan jättiläismetsää sieltä. Ja, joo. Ja ne panee ne Intianin siellä hanttiin sen. Joo. Siellä on niitä oikein niitä hirveitä punapuita. Joo. Eikö siellä ollut moneen maalaisia, oliko siellä japanilaisia ja siellä metsätöissä ja kaikkia noin? Joo, niitä oli japanilaisia. Ja kiinalaisiakin on muuttunut aikoinaan kovasti sinne. No saattiin niin, että vai ehkä ei metsäomissa, eikä niin kiinalaiset niin ollut sillä tavalla. Se oli paremmin siellä keittiöpuolella. Keittiöpuolella. Niin just, joo. Niin, joo. Niin oli siellä keittiö. Vähän keviämmäinen homma siellä. Niin. Joo. Kyllä. No tuliko se käytyä, joka on huvittelemassa kaupungina? Oltiinko siellä Mehtillä sitten tavallaan kuukausi tolokulla, tuliko sitä käytyä aina kaupungissa joskus huvittelemassa? Niin oli. Niin, että käytiinkö siellä milloinkaan sitten niin vapaa-aikaa sieltä? Kyllähän täytyy taajasta alueen ja sieltä metään. Niin, tietenkin joo, se on selvä. Joo. Joo. Siinä on lunta kisasta ollut monta metriä paikaa. No siellähän on paljon. Pari 3 metriä tahtoa. Niin. On se hirviä määrä. Kyllä tää olis tänne sulla nuorena lähteä sinne. Niin. Ehdottomasti. Niin, vaikka tuolla on Australiaa joskus. Niin. No, jos siellä oli Australiaa, meillä on lämpiä. Joo, pankkuu. Tuota koloista katoa. Niin, no, sen puolelle tietysti vaikuttaa. Kuvasti sinne tavaran puolelle varsinkin, niin ei se nousu mitään. Sillä on nohti tietynlaisia hirveän paljon. Joo, joo, ja myöhemmin se on mennyt tiukasti. Missä on tiukasti? Ei pääse mitään. Ei mitään. Sinun pitää olla aivan erikoinen ammatti. Äiti se oli niin. Melartti, niin pisti äiti on puhuttu. Istumaan siihen tasanteelle, kun se oli latvakka pudonnut pois ja pisti se tupakiksi. Ja se takulla heilasi vielä metrin kaksi, se pää siinä vielä heilu vapaa silloin, ei se ukko vetäli tupakkia sinne ja kyllä vaan hirvittävän niin korkealla se tietysti. Niin, meillä on kovapäisiä miehiä. No. Ei Markkukaan hyvä kiitos. Ei olisi tommosia metsävuotia. Miten ne ajo ne puut sitten sieltä pois? Ajoiko ne pois sieltä metästä? Aika ne kuin vinsit, millä niitä veti vai? Vinssi oli siellä niin... Siellä keskellä vaara. Sieltä meni sitten tuota niin ne kettingit sieltä ylläältä meni sinne mettään. Joo. Niin se oli niin kuin köysiltä tehty tavallaan. Niin. Joo. Niin se aina nostosti aina niin ylös. Aivan. Joo. Niin että se ei maata vetänyt. Joo. Kyllä. Kyllä. Se on vähän erikoista hommaa. Niin, no, siis on, se on korkeita vuoren rintaltakin hätä niin että miten se saa muuten pois? Joo. Siellä rannassa oli sitten niin... Siellä oli yksi tuota niin... Mitä tuo on? Siellä oli yksi kone, joka veti sinne vetteen. Sitten ne meni suoraan sitten kyllä sinne uitto. Niin. Joo. Joo, siis kun ne on ollut alempana, niin se, aivan, kun ne sitä ylempää vetänyt semmoinen rattoon. Joo, kyllä.
Joo, ettei ne ajanut millään, niin vaan vetämällä ne vesi. Joo, vetä. Joo, joo. Joo, ne on vesistielineistä muuttanut. Niin, sitten joo. Silloin 50-luvulla ja 60-luvun alussakin vielä niin sieltä. Niin yliopistettakin minne herkeli. Kovasti vielä Lapissa. Joo, minäkin olen ollut siellä Lapissa. Ai, vuotossa. Talavesti. Niin, joo, joo. Monena talavesti. Joo, joo. Pajarvi. Niin, se vaan no sehän on ollut niin, että niin, niin. Visiin seutua ja siinä. Joo. Niin. Kato, siinä oli osakin semmoisia, että tavarat sitten tuota, ja sen mukaan tuli laskutus sitten. Joo. Niin. Joo. Ja siinä oli semmoinen. Heti pyötiin kauhun noin hotellia lähtien. Joo, kyllä, mutta varmasti monelle vastaan. Joo. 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 Tekee sitä. Joo, varmasti. Ei varmasti, joo. Ja kyllä sillä. Useampana talvena minäkin olin. Joo. Ja täällä kyllä miehiä tuota hevosin ja meni niin kaapelit sitten. Joo. Koska kumminkin sitä palstaa teki. Joo. Se oli sitä aikaa vielä silloin, että siinä ei oikein moottorirautakaan ollut. Alkoi silloin tulla niitä.